Minä olen liikelaitos Oulun tilakeskuksen johtaja Jouko Leskinen. Oulun tilakeskus on vuodesta 2008 alkaen toiminut Oulun kaupungin liikelaitos. Oulun tilakeskus liikelaitos omistaa yhteensä 543 rakennusta, lähes 900 000 bruttoneliömetriä ja lisäksi hallinnoimme 140 000 bruttoneliömetriä ulkoa vuokrattuja tiloja. Me olemme asiantuntijaorganisaatio, jonka toimintoja ovat omaisuuden hallinta, eli hallinnoimme, ylläpidämme kaupungin rakennusomaisuutta ja toimimme kasvona käyttö- ja hallintokunnille. Osastomme talotekniikka vastaa kaupungin kiinteistöjen LVISA-järjestelmien asiantuntijana niin suunnittelun, toteutuksen, hankinnan kuin valvonnankin osalta. Tilavuokrauksemme vuokraa tilat hallintokuntien käyttöön. Hankekehitys ja rakennuttaminen, sen päätehtävänä on hankevalmistelu, uudis- ja korjausrakennuttaminen sekä rakennusten valvonta. Ja arkistomme ylläpitää kaupungin omistamien kiinteistöjen teknistä piirustusarkistoa ja hoitaa niihin liittyviä asiakaspalvelua. Tehtävänämme on hankkia, rakennuttaa, ylläpitää ja vuokrata Oulun kaupungin eri hallinnoalojen toimitilat. Meillä on vakinaisia työntekijöitä noin 38, määräaikaisia 5 ja 6 kesäharjoittelijaa. Lisäksi ostamme Monetra Oy:ltä 7 henkilön työpanoksen. Asiakkaitamme ovat muun muassa sivistys- ja kulttuuripalvelut, hyvinvointipalvelut, YYP-toimialue, konsernihallinto ja Oulun kaupungin liikelaitokset. Ja päätavoitteenamme on kaupungin rakennusten arvon säilyttäminen ja toimivien, turvallisten ja terveellisten tilojen järjestäminen kaupungin eri hallinnon aloille. Toimimme asiakkaiden asiantuntevina kumppanina ja pyrimme sparraamaan heitä entistä parempiin tuloksiin. Tällä hetkellä meillä on ajankohtaisena asioina asiakkuuden hallinta, sisäilma-asioiden hoito ja toimintalaohjelman kehittäminen. Käytämme ylläpitoon noin 70 miljoonaa euroa vuodessa ja investoihin noin 40 miljoonaa euroa. Positiivista meillä on se, että olimme kunta 10 tutkimuksessa kaupungin paras työpaikka ja valtakunnallisesti 10 parhaan joukossa. Me hoidamme terveelliset, turvalliset ja toimivat tilat vauvasta vanhukseen.